tämä hetki tässä, just nyt kun mä kuvaan tätä, niin tämä on yksi näitä syitä, minkä takia mä perustan tätä ranteissa kanavaa. Sillä tänään me päästään tutustumaan etukäteen täysin uuteen kellomallistoon, ja se mallisto tulee leijonalta. Näin kelloharrastajana kotimaiset kellomerkit ovat aina lähellä mun sydäntä, ja yksi näistä merkeistä on leijona. Tuo leijona, se on Suomen vanhin kellomerkki yli sadan vuoden historialla, ja tuohon historia mahtuu paljon. Siellä on nousukaudet, laskukaudet, kvartsikriisit, mutta musta tuntuu, että varsinkin viime vuosina merkki on ollut taas uudessa hyvässä nousussa. Sille tuli leijona heritaket, eli Voutilaisen kanssa tehyt todella hienot syveistelliset laatukellot. Sitten löytyy perinteinen leijonamallisto, mihin on alkanut viime vuosina tulemaan lisää uudestaan automaattikelloja. Ensimmäinen merkki tästä leijona uudesta tulemisesta, leijonan perusmallistossa, oli pari sitten julkaistu Boforin mallisto. Se oli mukavan rohkea ja värikäs, 70-luvun henkeä kantava, retrotyyppinen sporttikello. Sen jälkeen tuli leijonan järvimallisto, mikä oli mun mielestä todella kiva. Mä tykkäsin sen tavallaan aika neutraali sukelluskello ote. Oli tyylikäs, laadukas, istuu mukavasti ranteessa ja kohtuu hintainen. Mun mielestä kokonaisuutena varsin onnistunut paketti. Ja nyt kolmantena tulee aikamoinen rounderi eli leijona kataja. Tämä on tämmöinen 39 millinen sporttikello ja pukukello välimaastoa tasapainoileva allrounderi. Käydään sekkaa, minkälaista kellosta on kyse. Vielä ennen kuin mennään tuonne kellojen läpikäyntiin, niin tiedoksi, nämä kellot on lainassa leijonalta, eikä tästä videosta ota korvausta. Jos tykkään näistä videosta, muista painaa tykkää ja tilaa kanava. Eli nyt päästään ottamaan ensi fiilikset tästä leijona kataja mallistosta. Ja niin kuin näkyy, tämä mallisto tulee tarjolle kolmen kellon voimalla. Löytyy kaksi teräksen teräskuoristamallia, teräskuorista mallia, mustalla taululla ja sinisellä taululla ja sitten kullansävyinen special edition vihreällä kellotaululla. Yleensä nämä kellot nämä kivasti sporttisuuden ja sitten tämmöisen elegantin pukukellon välillä. Mun mielestä nämä palvelee samoja tarpeita, samaa kategoriaa, mitä vaikkapa Oyster Perpetualit, Tour Black Bay, Seiko Sarbit launching conquestit. Eli mennään vahvasti tavallaan edelleen ollaan sporttikellon, linjakkaan kellon puolella, mutta kuitenkin löytyy riittävästi juhlavuutta, eleganssia, että toimii myös pikkutakin kanssa. Ja nämä kellot, ne oli mukavasti mitotettuja. Ei ole lähty liikaa retroilemaan, ei mennä ihan liian pieniin kokoihin, vaan 39 mm halkasia, alle 12 mm paksuutta, ja laktulakpituus 45,4 mm, eli istuu nätisti myös siromassa ranteessa. Mutta ei tunnu missään nimessä pieneltä, vaan antaa kivasti presenssia. ainakin mun omaan 7 cm ranteeseen ja tykkäsin mitoista oikein paljon. Se mikä tässä mallistossa oli mielenkiintoista, että eroja eri kellomallien välille ei ole lähtenyt hakemaan pelkästään kellotaulun sävyn mukaan. Eli löytyy rungos on eri sävyjä, kellotaulus eri sävyjä, mutta myös indeksit poikkeaa. Tämä kullansävyinen, tämä on ehdottomasti näistä kaikista elegantein, juhlavin. Tämä löytyy tämmöisellä tikkuindekseillä. Tämä kellotaulu on todella yksinkertainen, siisti ja tietyllä tapaa jopa melko steriili. Löytyy teksti, löytyy automaatti, kymmenen paria vedenpitävyyttä eikä paljon muuta. Kun taas puolestaan metallikuoriset, nämä on selkeästi sporttisempia kokonaisuuksia. Ja täältä löytyy kello 12 ja kuudessa numeeriset indeksit. Ne tuo tälle taas sporttisuutta, jopa vähän pilottihenkimäisyyttä tuo kaksi kivaa erilaista tyyliä samaan kellomallin sisään. Se, missä tämä katemallisto on mun onnistunut poikkeuksellisen hyvin, on näiden kellojen värimaailma. Esimerkiksi tämä Special Edition kullansävyinen kello, niin tässä on todella tämmöinen kuninkaallinen, vähän niin kuin British Racing Green kellotaulu. Elää todella vahvasti tummasta, jopa mustasta, tuonne tumman vihreää. Ja sitten auringossa valoa vastensahan kunnolla tuo vihreä sävy sieltä esille. Todella juhlallinen, elegantti ja elää kivasti noiden indeksien kanssa. Indeksissä on valkoiset lumetäplät ja metalliset reunukset ja ne antaa kivasti kontrastia ja eloa auringonvalo niihin osuessa. Näyttää hyvältä, näyttää tyylikkäältä. Vastaavasti muissa sävyissä löytyy tuo sininen, mennään enemmän tämmöiseen navy bluehu, elää kivasti, tiettyä tämmöistä sunburst-efektiä löytyy kellotaulusta ja edelleen näyttää todella hyvältä värimaailmalta. Musta, no musta on musta, mutta tältäkin löytyy sitten kivasti grafiitin sävyjä, Eli ei ole pelkästään mattamustaa, vaan valoa vasten saahan sieltä enempi harmaan sävyjä, saahan eloa, saahan näyttävyyttä kellotaululle. Ja mun mielestä tuo on värimaailman näissä näissä se hyvin onnistunut. Tämä katajamallisto on tarkoitettu joka sen käyttöön käyttökelloksi. Ja oli kiva huomata, että kellon ominaisuudet, eli speksit, tukee tätä käyttöä. Ennen kaikkea se, että vedenpitävyyttä löytyy 100 metriä, tämän kellon tohti antaa huoletta kastua. Tällä voi käydä uimassa, elää elämää kelloranteessa löytyy kierrekruunu, mikä estää, että vettä ei pääse koneiston sisään, ja tuo kruunu oli mun mielestä aika sopusuhtaisen kokoinen. Ei liian iso, ei liian pieni. Ja käyttö oli vaivotonta, onnistuu myös nämä sormikkaat käissä. Kruunu, kerteet auki, löytyy manuaaliveto, saadaan viritettyä koneistoa, löytyy päivämääräasetus ja sitten löytyy viimeisenä kellon ajan säätö löytyy hacking-toiminto, eli sekuntivisarit pysähtyy, mikä on uutena juttuna näissä Miotan 8000-sarjan koneistoissa. Kellon lasina tässä katajassa on litteä safiirilasi, ja se oli positiivinen yllätys, sillä edelleenkään kaikilla kellon merkillä safiirilasi ei ole itsestäänselvyys tässä hintaluokassa. Lasin heijastuksesta pinnotteista ei ollut erikseen mainintaa, jonkin verran heijastuksia tämä kerää, mutta ei ollut mitään ongelmaa luettavuuden suhteen edes tässä studiovalaistuksessa. Myös takakans on lasitettu, mistä kello automaattikoneisto on nähtävissä. Pimeänäkyvyyttä varten kello viisarit on luminoitu, mutta sen kestävyys jätti selkeästi parantamisen varaa. Lume ei ole voimakas, eikä se myöskään kestä pitkään. Hyvänä puolena viisarien lume on selkeästi indeksejä parempi, joten kellon aika on myös pimeässä hetken aikaa luettavissa. Kellon koneistona on Miotan 8215 automaattikoneisto, mikä on tälläkin olla tuttu jo monen muun kellon myötä. Tuo Miotan koneisto ei tarjoa todellakaan mitään eksotiikkaa, mutta se on hyvä ja varma luotettava työjuhta. Mä käytin näitä kaikki kolme kelloa testipenkissä Käynnin poikkeamat vaihteli 0-5 sekuntia vuorokaudessa, mikä on erinomainen tulos. Kellon runko oli myös kiitettävästi vaimennettu, eikä tuo miotan tyyppiominaisuus, nopeasti rullava roottori, noussut ääneltään häiritseväksi. Iso plussa siitä. Mulle itselle iso tämän katajan positiivista fiiliksestä syntyi tästä kellon rannekkeesta, sillä tämä oli mukavan, linjakas, elegantti ja tyylikäs ranneke. Mun mielestä tämä näyttää hyvältä. Mä tykkäsin tämän artikulaatiosta. Tämä oli kapeat, pienet palat. Tämmöinen, onko se nyt engineering-tyyppinen ranneke, eli viisi pikkupalaa, taipuu mukavasti. Mukavan pieni siro ranteen myötäinen ja todella juhlavan näköinen ranneke. Umpinaiset palat tuntuu suht jämäkältä laadukkaalta, etenkin hintaluokka huomioiden. Ainoa moite tulee tästä kläspistä. Se, että kuten tässä hintaluokassa aina, tai aina ja aina, mutta usein, tämä on perinteinen prässetty kläspi. Käytettävyydessä ei mitään moitteita. Helppokäyttöinen, tuntuu hyvältä, mukavasti integroituu tähän kokonaan rannekkeeseen, mutta valitettavasti ohuempi materiaalipaksuus jättää muuta kokonaisuutta heikomman mielikuvan. Glaspissa ei ole myöskään mikrosäätöjä, eli kellon rannaketta on säädettävissä pelkästään palojen verran. Nuo palat nuo on kuitenkin sen verran pienet, että itsellä ei ollut mitään ongelmaa löytää hyvää istuvuutta omaan ranteeseen. Vaikka mun oma maku vetää yleensä tuonne teräskuorisen kelloihin, niin tällä kertaa mun suosikki näistä kolmesta oli tämä metallinsävyinen Special Edition. Mä tykkäsin ennen kaikkea tästä kellotaulusta. Se, että tässä on pelkästään tikkuindeksejä, tekee tästä todella elegantti, klassise ja ajattoman. Mutta ei ole missään nimessä ei ole tylsä, vaan aika jopa tämmöinen röyhkeä ja jopa vähän blingi. Ennen kaikkea hyvässä mielessä. Eli tässä on näyttävyyttä, tässä on juhlavuutta, mutta myös silti ei ole mikään semmonen överi. Näyttää hyvältä ja näyttää tyylikkäältä. Sitten taas nämä teräskuoriset kellot, nämä oli huomattavasti enemmän mun mielestä sporttisia. Nämä menee joka päiväisen käyttöön hyvin tilanteeseen kuin tilanteeseen ja tuota, muuttaa yllättävän paljon. Vähän tekee tavallaan täydemmän tuosta kellotaulusta, kyllä löytyy numeriset indeksit kello 12 ja 6. Ja kiva, erilainen vaihtoehto, mutta kyllä mun suosikki oli näistä selvä. Eli nyt on kellot läpikäyty ja kyllä mä kokonaisena tykkäsin tästä katajamallistosta. Tämä oli aika kiva allrounderi ja mun mielestä hyvä jatkumo tuolle järvi sukelluskellolle. Hyvin näyttönä tässä kellossa, mä tykkäsin tässä kellon ulkoasusta. Etenkin tämä kullan Special Edition vihreällä kellotaululla oli todella elegantti, tyylikäs kokonaisuus. Tämä kokonaisuus oli tietyllä tapaa semmoista Seiko SARP-malliston henkeä, mutta olematta kuitenkaan suora kopio mistään muusta. Istuu hyvin sama lokero, missä on Seiko V-sportit, Tudor Blackbait, Seiko SARPit ja monet muut yleiskäyttöiset all-rounderit. Sitten taas toisena plussana oli yleinen fiilis, mikä tästä kellosta jäi. Ne oli selkeästi jämäkempiä, mitä vaikka aiempi poforimallisto. Mä tykkäsin tästä tietylle jämäkkyydestä, fiiliksestä, kokonaistuntumasta. Tuntuu hyvältä yleiskäyttöiseltä kellolta ja ranneke oli mukavan tuntune. Tämä oli elegantti siro ranneke, mutta silti ei ole mikään rimpula, vaan tuntuu aika jämäkältä. Sitten, mitä mä olisin parantanut, toisinko mä muuttanut itse mitään, niin pari asiaa nousi ylös. Ensinnäkin se, että tämä kellon kläspi käytettävyyltä tämä oli hyvä, ei tässä ollut mitään moitittavaa, mutta kokonaisuutena mun mielestä se oli kuitenkin tämän kokonaisuuden heikoin lenkki. Tämä on selkeästi ohuempaa matskua, mitä muu ranneke, ja jos olisi ollut astetta paksumpi, niin mä mielellään maksaisin parikymppiä lisää siitä. Se antaisi lisää fiilistä, lisää jäväkkyyttä kokonaisuuteen. Toinen asia liittyy näiden kellojen mallivalikoimaan. Meillä oli nyt yksi kullansävyinen kello, mikä oli tikkuindekseillä, ja kaksi teräskelloa, missä oli numeristindeksit 12 ja kello 6. Mä olisin toivonut, että myös teräskuoriseen olisi saatavilla pelkillä tikkuindeksillä varustettu kellotaulu, ja vastaavasti tänne metallikuoriseen toisinpäin. Toivottavasti niitä tulee lisää eri kombinaatioita tulevaisuudessa. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, muista painaa tykkää-nappia ja tilaa kanava. Moi!